metriä. Hyvä vauhti. 10 metriä. Jaksaa. 15 metriä. Hyvin menee. Vetää. Tässä on vielä naisten tuloksessa. Vetää. Paremmin. Menee. Jaksaa. 25 metriä. Menee. Vielä riittää. Menee. Anna mennä. No niin. Vetää. 30 metriä. Jos pari suota katkee päästä, niin otetaan Jaksaa. Hyvin menee. Hei, siskot, vetäkää nyt! Rauha. No me sanon Karavanerille tekee vähän tilaa tuonne. Vetää. Hei, tuossa tulee tosi ihan oikein. Tulla ylös saakka. Kyllä. Jaksaa. Kurssi näkee se keltaisen viivan. Sen yli vedätte. Ei oo kuule hei. 10 metriä. Anna mennä vaan! Jaksaa. Hyvin menee. Ei, semma enää. Jumalauta. 4. Vetää. 3. Vetää. 2 metriä. Vielä menee. Menee. Vielä! Metri! Menee. Vielä! Vielä! No siinä.